No niin, tervetuloa tänne järven jäälle. Tässä kuvataan tämmöstä pientä inserttiä tuota meidän helmikuun hiihtotapahtuman aloitusvideota varten. Tässä aurataan nyt tällä hetkellä tämmöstä ajorataa sitten videolle. Tässä ollaan kaikenlaisilla vanhoilla laitteilla ja vähän uudemmilla laitteilla liikenteessä. Suomalainen traktori ja Valtra lähti meidän mukaan tähän kuvauksiin ja sieltä tulee kohta vanha Valmetti. Muistaakseni Valmetin 3.3 malli. Katsotaanpas mitä se sanoo. Sieltä se nyt tulla putkuttaa. Upea peli. Minä ajoin lynksillä. Moottorkelekalla. Kelkkaa taisi seistä pari vuotta. Et sitä ei ollut pari vuoteen käynnistetty, niin siinä taisi vähän tulpat kastu. Aina, että se ei mennyt ihan lähteä liikkeelle. Syöhän tää pullaa. Eikö ihan hyvä kevyt pullo? No mikä on potkukelkka? Siinä on semmonen penkki. Ja sitten sen alla menee tämmöset pitkät... Mitkä? Rautapötkylät. Hyvin suomalainen. Miten se... Minähän menin potkukelkalla, kun mä oon vanhan kanssa mies, ainoa kuka ei käyttänyt moottoria. Ja kuka oli huonommassa kunnossa, eli minä potkin sillä vauhtia. Mutta se oli ihan jees. Hyvä, nyt lenti tuolla lunta. Hyvä skupu. Hieno tuo.